Tuntemattomien kalavesien tulkeissa on tänä vuonna mukana myös yksi ekstra joukko. Meidän mustat hevoset, Lauri ja Juuso, joilla on siis tavoitteena pyydystää kilpailu aikana suurimmat kalat, eli yksi ahven, yksi kuha, yksi hauki. Nyt myös heidän suorittamisensa alkaa. Ja herrat lähtee tyypillisesti kisataktiikkaansa nojaten ahven edellä. Katsotaan, miten poikien ahvenpäivänä mahtaa käydä. Tosiaan Siitosen Juuso ja pari vuotta nyt toiminut kalastusoppaana niin sanotusti muiden työhommien niin sanotusti siinä sivussa ja koko ajan tietysti enemmän ja enemmän. Kerinnyt myös vanostaa tälle puolelle ja ehkä niin kuin sanotaan hauki on se, mikä on itsellä niin kuin se lempikala ja paljon se tulee nyt nykypäivänä kalastuksen parissa outuu, että oli kiva lähteä niin kuin tänne ja mitä uusimpia järviä ja ihmeellisempiä vesistöjä niin sanotusti, niin aina tuntuu hauskemmalta ja haastavammalta. Mä oon Lauri Sipilä, kilpakalastaja ja jonkunnäköinen, en nyt voi sanoa, että kalastusopas, kun en ole opaskouluja käynyt, mutta keikkaa tee jonkun verran ja lempi kalastus tai kalalaji on ainakin ahve ja ahvenen kalastus. Täsmäkalastus ja sitten ihan tykkään kyllä luotaimme kiinni heittää ahventa matalasta. Ja just ehkä niin kuin nimenomaan just on se matalan ahvenen kalastus on itselle se kaikista paras juttu. Morjesta äijät, sitä on näköjään tultu sit omaan kalaan tänne Tuntemattomien kalavesien tulkit kolmosen vesille. Joo. Miltäs kuulostaisi, jos pannaan teillekin pieni haaste? Vähän niinku kilpailun ulkopuolella, mutta semmonen ihan oma spesiaalihaaste. Kyllä, me aina haaste vastaanotetaan. Tehdään teille semmonen haaste, että onkikaa nyt päivän aikana samalla vesillä, mutta ihan eri teemalla. Sillä ajatuksella, että te ongitte yhden ahvenen, yhden kuhan ja yhden hauen, mahdollisimman isot. Ja katsotaan, riittääkö se noille kilpailulle. Tavoite olisi, että teillä olisi suurimmat kalat koko porukasta. Et siinä olisi teille semmoinen pikkuinen haaste, jos vaan kelpaa. Kyllä se pitää ottaa. Ainakin voi sanoa, että nyt on haaste. Mahtavaa. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja lähtekää suko tongelle. Joo, kiitos. Kiitos. Siinähän sitä sitten tälle päivälle. Pieni haaste. Pieni. Polkaistaanko tuonne takalankkuun ja lähdetään sieltä pudottelemaan tänne päin? Niin me taidetaan tehdä. Se kuulostaisi. Niin me tehdään. Otetaan silleen niin kuin mekin yleensä aina kisoissa, että se nopea ahve ja sitten heti pääsee muille kaloille. Joo. Yleensä se ei ole kovin nopea se ahve, mutta kyllä ne yleensä aina se 4,5 tuntia aina menee, vaikka kuinka nopea pitäisi olla. Siinä ei vaan saisi mennä niin kauan. Ei. Se jännä juttu yleisesti aina, niin minkä takia aina mennään toiseen päähän? En mä tiedä. Se on joku juttu. Niin. Aina. Kaikki aina ihan perälauta. Tää Sipilästä profiilikuva. Pitää saada yksi uskottava juttu vaimolle. Näkyy näyttö ja vedet. Ei oo ihan pelkästään hunnin kolkoko äi. Rojut veteen. Joo. Se on siinä. Jaha. Mitäs nyt tapahtuu? No mitä vi***? Mä ojaan tästä. Ai, mä oon tajun v***. Tää on hyvä. Tää näkyy tää sama tässä. Mulla on vähän sellainen haju, että täällä voi olla komeeta appi. Niin tää vähän niinku... Vähän meinaa haiskahtaa. Täällä on vähän jotain repojakin pohjassa. Kivikkoa. Yhtään täkyä ei oo vielä näkynyt. Ei. Syöttikala pitäisi jostain niinku aloittaa vähän, että saisi jotain tuntumaa. Niin.
ensimmäiset niin kalat näkyy, 14 metrissä meni pikkuhiippareet. Tehdään semmonen takti, kyllä me siirrytään. Täp. Kyllä me siirrytään. Siirrytään. Joo. Eli tää on tyhjä tää. Se oli sellainen ensituntuma tähän järveen. Käydäänkö katsoa toi toinen puoli, onko se rauhallisempi toi? Käydään vaan. Tässä on appeja. Tiedän. Koitetaan. Täh? Koitetaan. Vähän se mitä maksaa. Menen sieltä roiskiin niin vähän. Pidän sen suoran linjan, että heittää noin, niin siitä on hyvä mättä. Nyt tippuu hyvin. No on 16. Nyt tulee hyvin. Ei heilahtanutkaan. Taisi olla kuhia. Siitä vähän näytti, että ne olis kunnari. Ei ne mitään niinku ihmeellisiä ollut. Ei. Jatkuu. Jatketaan hommia. Mitä ensimmäinen niinku vartti, mitä tuli tuosta? Ei oo. Harvoin se on, kun uusille vesille pääsee, niin mitä heti lähde silleen. Tain pientä sälää sieltä tulee, mutta ei ole mitään sellaista, ei mitään niin sanotusti mainittu. Joo. Tossa voisi olla appipaikka toi. Tosta tommonen. Mallia tyhjennysheitto. Just. Ei oo nää kalat järinäreellä tai... Ei nää oo. Mitenkä liian innokkaa siskus on. Kävikö nyrppilä? Kävi vähän. Joo, tos. Joo, tässä on tosi syvien monttujen välissä on tänne, on tässäkin 11 vettä. 10-11 vettä, niin täällä löytyy tämmösiä yksittäisiä ahvennippuja. Niin. Kato, me saatiin appo. Tätä ei tarvii niinku korttille viedä. Tää on ihan perus ahvenjiki ja superpanio on nimi. Ja nyt on vettä niin paljon, että tuosta löytyy. Koukkulaatikko oli jäänyt yksi tollanen. Hei, kapteeni, etis meille kaloja. Katotaas tästä vähän. Joutuu aika kaukaa heittää. Kaukaa ja kaukaa, 10 metrin päästä. Piikki. Mä koitan paikat. Mitä? Mä koitan paikat. Eikö tossa nelosessa on joku? Kävikö häpsäyttämässä? Hoho. Vie tuu. Kiusas. 4 kertaa sama kala. Pistitkö sä koukkua ollenkaan? Laitoin semmoseen, että kun kaupassa myydään niitä, niin niissä on se koukkusuoja, semmonen muovinen. Niin joo, niin se on. Se ei saatu kalaa niin paljon leukaa. Kyllä. Onkin mielenkiintoinen nähdä, että saadaanko kohta pieni sadekuuro. Näytteli asia. Vähän haisee siltä. Kaupan päälle.
Oho. Yksi sieltä lähti perään. Joku tirppa. Oliko? Oli. Tai tossa. Kato. Ei. Kääntyy sit. Joo, ei mikä ei. Kyllä huomaa, että jo. Jatketaan. Ei jäädä nuhkeloimaan noita. Terapia kala Laurille. Nous pystyy. Tulee. Ottaa. Miksi ne ota kunnolla? Joko sä hukkasit sen? No mun mielestä toi mikä tippui tohon neloseen, kun se on isompi ollut. Tääkö se sittenkin vertsuttaa? Heitä siitä vaan. Huija. Siis on tossa kutosessa. Tippuu täydellisesti. Se menee tuolta kello 13 nyt. Oh. Ei sitä sakkiin, se menee niin kova. Joo. Otetaan sen mennä. Työvoitto. Ei ole kyllä mittaappi, mutta... Jatketaan, no sieltä nyt saadaan ehkä lisää vielä. Niin. Kato minkä mä sain! Lauri, onko saanut ikinä särkeä suukalana? Kato, pakilla. Kato! On ihan hyvä. Ei muuttu pieneksi. Kato kun sylkee tota salakkia. Mitäpä sitten kerran tonne kauas tänne puskaa tonne. Noin. Sieltä voisi isokin vielä ottaa. Mitä sä vedet jekillä vaan? Niin jo. Pieni. Mutta kyllä tavaraa on. Vihenenee koko ajan. Rupee tulee tästä pilkkikoon ahventa. Tulisit oikein ihan pinnasta. Täh? Tulisit pinnasta. Ei. Ihan hirveä. Ei pohjaan, tai siis niinku ihan aika lähellä pohjaa ne on, mutta... Sit kun sieltä lähtee nouseen, niin sit se tulee kyllä kaikki perässä. Nyt jos on nappi, niin on ihan hyvä. Vetääkö? Mikä iso on? Mitataan, niin saadaan korkille appi. Aika pieneksi jäi meidän ahvenet. Paljon tuli mittoja? Tää on 2.9. Käsi pois. Lähetä äkkiä, niin kerkeä. Sitten pönö vielä. Ai niin. Tupla pönö. 7,5 metrin vedestä oli täkyparven alla. Juh. Alla oli ahvenparvia. Niin ja tuli hetken etteikin niitä, kun mentiin. Käytiin, katsottiin ranta ja vähän syömään, mutta sitten löytyi. Joo. Siinä oli ihan selkeästi niinku syönti päällä, kun sylki tota pikkukalaa.
Joo, kyllä siinä oli. Mutta se oli semmoinen hetki. Niin, kyllä. Hetken tujaus ja sitten tavallaan tietysti, kun siinä vähän aikaa mesottiin, niin sitten se rauhoittukin. Että. Olisi sitä isommankin ahvenen niin voinut saada, mutta tota... Oli siinä ainakin näytti, että siinä on näillä, muutama... Mennään näillä, mitä saatiin tota... Niin, mihin taidot riitti. Niin, ei se... Ei se tota noin... Hienoa tekemistä kyllä Laurilta ja Juusolta. Ahventa löytyi pienen taistelun jälkeen, mutta ei se keli ollut heillekään kovin suotuisa tänään. Vettä tuli välillä kuin aissa. Mutta ihan hyvällä jalalla oli liikenteessä ja pienen taistelun jälkeen ahvenetkin löytyivät. Voi vaan olla niin, että kun nyt varsinainen Tuntemattomien kalavesien tulkkien kisa etenee, niin toi poikien 29 senttinen ahven saattaa jäädä sieltä toisesta päästä pikkusen lyhyeksi. Mutta hienoa tekemistä. Katsotaan, mikä on Laurin ja Juuson seuraava laji. Se selviää teille viikon päästä, kun mustat hevoset seikkailee seuraavan kerran. Mutta sitä ennen Tuntemattomien kalavesien tulkkien kolmas jakso tulee lauantaina kello 21.00 ulos kalastajan kanavalla. Pysykääpä taajuudella.